Huomenta. Huomenta, huomenta. Tässä ollaankin tien päällä. No kyllä, tää on aina mukavaa. Ja totta, kerros Markku oikein sieltä kameran toiset puolet, että mitä me ollaan tekemässä. No nyt lähdetään oikein henkilökohtaisesti viemään tätä meidän Korrosion jouluapu pakettia, kirjekuorta niin sanotusti perille. Ja eipä tää mukavammin oikein viikkoa voi kyllä aloittaa. Aika hyvä fiilis on kyllä. Kyllä, kerrotaan vähän tarkemmin, että mistä on kyse. Me järjestettiin Facebookissa tempaus. Ilmoitettiin, että annetaan joululahjat yhdelle vähävaraiselle perheelle. Tähän sai siis hakea, eli meille saa laittaa viestin, että mikä oma tilanne on. Niitä viestejä tuli yli 100. Meillä tuli siinä vähän semmoinen fiilis, että ei estä sentään, että kyllähän meidän nyt täytyy pystyä auttamaan vähän enempää kuin yhtä perhettä sieltä. Ja mietittiin, että mitenköhän se nyt sitten onnistuisi parhaiten. Ja keksittiin, että otetaan yrityksiä mukaan tähän näin. Somen näkyvyyttä vastaa tavallaan meiltä, niin yritykset voi osallistua tähän hommaan. Me pistetään kaikki eurot lyhentämättöminä eteenpäin, mitä heiltä tulee. Ja näin ollaan siis tosiaan tehtykin, eli Korrosio ei pidä tästä pennijeniä itsellään. Siellä on semmonen vajaa 4000 euroa, mikä päästään kaiken kaikkiaan jakamaan. Ja voi olla, että siihen tulee vielä jokunen lisääkin, mutta yhden perheen sijasta niin noin 10 kuntaa. Joo. Päästään auttamaan. Ja nyt tosiaan matka kohti Kouvolaa, niin kuin joku ehkä saattaa tunnistakin, tiedä näkyykö tuossa Kutostien risteyksestä, miten. Mitkä sulla oli, Make, kun sä sellasit niitä hakemusviestejä, niin mitkä sulla oli niistä niin kuin päällimmäiset fiilikset? No, kyllä niin kuin päällimmäinen ajatus oli itsellä kyllä se, että, niin kuin, että aika niin kuin paljon meni asioita taas perspektiiviin kyllä. Että, ja siis tosi niin kuin koskettava, että kyllä sydänalaista riipas sun lukee noita juttuja. Että, ja silleen kiva, että näin monelle pystytään apua antaa, mutta silleen harmi, ettei tätä enempää pystytä. Että. Kyllä se niin kuin, ollaan pahoillamme niiden puolesta, ketä ei tässä pystytty auttamaan, mutta niin kuin tavallaan yritettiin parhaamme ja siis se rankkaus, että kelle lähtee tämä apu ja kelle ei, niin voi sanoa, että se on, niin kuin, se on ihan hirveetä tehdä. Se, että millä perustein ne tehdään ja muuta, että kyllä me niitä jouduttiin paljon miettimään ja näin. Ja siellä on totta kai sinne jäi semmosia, kenellä on ihan täys niin kuin oikeus samallaan saada se. No joka tapauksessa saatiin kuitenkin niin kuin lähtökohtiin nähden huomattavasti useammalle lähtemään, mutta ne ongelmat, mitä sieltä niin kuin ihmisillä oli, koska moni avautui aika niin kuin isostikin siellä, että hei, että on tällaisia taustoja, pääsi myöskin vähän purkamaan asioita. Se vähävaraisuus tavallaan, niin kuin, se on semmoinen mörkö, mikä laskeutuu sen kaiken päälle niin, että kun sulla ei tilillä ole rahaa ja pitäisi maksaa asioita, esimerkkinä nyt jouluruoka oli nyt paras esimerkki, niin sit kun sulle ei oo sitä tukiverkostoa, eikä ole sitä rahaa, niin sä et ihan oikeesti saa sitä mistään. Ei se, niin kun, se ei mene niin kuin itsellä, että jos nyt tulisi silleen, että talous menisi silleen kuralle ja noin, niin kyllä mä tiedän, että ihan varmasti mä saisin 1000 euroa esimerkiksi lainattua joltain tyyli kaverilta tai vanhemmilta tai muuta, jos kävis niin, mutta kun tällaista mahdollisuutta tosi monella ei ole, ja sitten kun sieltä tulee se 600 euron sähkölasku, tonnin sähkölasku, mitä nyt moni laittokin, niin mitäs teet siinä kohtaa, että joko sähköt pois tai... Hienoa oli huomata sieltä se, että tosi moni toivo, että kunhan tämä nyt jollekin tämä apu menee, tai että oli mielissään siitä, että me autetaan jotakuta, vaikka ei osuisi omalle kohalleen. Joo, ja sitten niin kuin tuohon vielä lisätäkseen, että niin kuin sitten myöskin nuo niin kuin toiveet oli aika pieniä, mitä sieltä niin kuin silleen tuli, että aika semmoisia niin kuin arkisia. Ja... Joo, että jos ajatellaan, että yhdellä äidillä oli toiveena tyttärellensä Coca-Colaa ja suklaata, että jos sais, ja sitten oli lämpöisempi peitto, kun heillä oli tilanne, että talous oli oikeasti todella, todella kylmä, niin ottaen huomioon, että voisit ajatella ehkä saavasi ihan hyvän summankin, kun me tää homma ilmoitettiin, että hei, sieltä voisi rahaa saada sille ihan ok, niin siihen nähden toiveet on tommosia, niin, ja sinne lähtikin avustusta menemään, koska hakemuskin oli tommonen. Muutama huijari oli liikenteessä, muutama huijausyritys, ne oli ihan päivän selviä. Ne on
aivan idiootteja ensinnäkin siinä, että yritetään tällaisella asialla huijata, mutta siis jumalauta, kuinka huonoja hakemuksia te teette, huijarit. Että niinku yrittäkää nyt perkele edes, teidän niinku maailman helpoin tunnistaa. En nyt sano mistä kaikesta, ette te vaan opi mitään. Minä jällittelen siellä tänäkin päivänä muutamaa huijaria, että luon heille toivoa, että tota jotain ehkä olisi tulossa, mutta ja voin taata, että he ovat huijareita. Tässä ei tarvi miettiä sitä, että etkä sä nyt tuomassa siellä jallita jotain, kuka tarvis apua. Ei. Voin sanoa, että kuka vaan tunnistaisi heidät huijareiksi. Meillä on hyvä se, että meillä on ollut, voi sanoa, että aivan 100% varmat konstit tunnistaa, että onko kyseessä aito tapaus vai ei. Ja meillähän on se hyvä, että eihän meidän ole tarvinnut tunnistaa sieltä periaatteessa kuin ne aidot. Et ihan sama, kyllä. Vaikka kaikki muut yrittäisi huijata, että kuhan apu menee aidolle tyypeille ja voidaan ihan varmasti todeta, että on mennyt. Jos miettii niin kuin tätä koko hommaa, että vaikka kun oma äiti, kun vaikka on tässä kysellyt useasti, että mitä toivoisi vaikka joululahjaksi tai jotain, niin ei tässä niin kuin, tämä on kyllä niin kuin itsessään tämä meidän niin kuin tempaus, niin tästä on kyllä tullut sellainen niin kuin tosi lämmin ja hyvä fiilis, että ei kyllä niin kuin tavallaan mitään niin kuin, silleen niin kuin toivo tai tarvi, että tämä on niin kuin itsessään niin kuin vaan niin jotenkin hienoa, että pystytään auttamaan ja tuoda iloa. Joo, ja tosi jännä juttu. Me ei olla siis tästä puhuttu aikaisemmin keskenämme mitään, mutta ei. Mulla on ihan täysin sama. mä en ole sekuntiikaan miettinyt, että mä haluaisin, saisin tai tarvitsisin yhtään mitään joululahjaa. Tämä on niin kuin ollut tämän koko joulun pelastus tavallaan niin kuin itsellekin sille, että on saanut tällaista työtä tehdä ja jumalattoman kiire on ollut. Tähän liittyy byrokratiaa jonkun verran, niin. Että tämmöistä asiaa niin kuin pyörittää ja näin. Ja onneksi on ollut kiire, että kyllä on ollut kiva tehdä niin kuin silmät ristis hommia tavallaan tämmöisen asian eteen. Ja pointtihan täällä koko videolla ei ole niin kuin se, että näyttää, että hei, että me tehdään nyt näin hienoa asiaa ja näin. Ei, vaan se pointti on se, että näin pystyy tekemään. Erityisesti vaikuttajat. Että mekin pierastiin tää niin kuin pystyyn ihan nollista ja ihan hetkessä. Ja tosi nopeasti. Jeesikää ihmiset niitä, kellä menee heikommin, koska se on niin elämää hallitseva juttu, se vähävaraisuuskin siellä. Ja se, että jos siihen saa pientä semmoista boostia ja positiivisuutta, niin sillä voi olla tosi pitkät siivet myöskin sillä asialla, että niin kun, et esimerkiksi se joulu pelastuu, että se stressi menee siitä joululta pois. Mitäs sitten, jos puhutaan vähän näistä taustoista, että minkälaisilta perheet on hakemuksia tullut? Niin. Niin, siellä oli kovin erilaisia. No joo, aika kyllä niin kuin, tosi erilaiset niin kuin lähtökohdat monilla, että oli yksinhuoltajia perheitä ja oli suurperheitäkin ja kaikkea muuta, että erikokoisia ja erilaisia elämäntilanteita ja muuta vastaan sairauksia ja työttömyyttä ja mitä kaikkea muuta. Että hienoa, että ihmisillä on rohkeutta niin kuin kirjoittaa tuollaisista asioista. Kyllä. Siitä niin kuin oikein tekisi mieli kiittää, että ei välttämättä ole niin kuin helpoin niin kuin homma niin kuin noita niin kuin laittaa. Miehiltä tuli myös hakemuksia ja mä nostan tän nyt siis sen takia, jos toi kuulosti hölmöltä, että miksi mä sanoin noin. Niin tosi iso kynnys on monella ollut laittaa. Siihen on liittynyt semmoista häpeetä ja noloutta hakea tämmöistä. Ja mä ymmärrän sen täysin, että minkä takia. Se on se suomalainen vähän luonteen laatu on semmoinen. Mutta erityisesti miehet, ketkä on hakenut, niin on tosi moni joutunut sanomaan tai sanoneet, että jo nyt joutuu laittamaan ylpeyden sivuun ja kirjoittamaan näin. Ja se on tavallaan ihan hirveetä, että sä joudut aloittamaan tollasilla sanoilla sen viestin, joihin me ollaan sitten vastattu, että tässä ei ole mitään noloa, tässä ei ole mitään hävettävää. Siellä on ollut selvästi sellaisia tapauksia, ketkä on tehnyt töitä itse, halunnut tehdä niitä, olosuhteet on pakottanut niitä, että on esimerkiksi jäänyt työttömäksi. Sitten on tämmöistä kahden asunnon loukkuu, sä voit olla muuttotappio paikkakunnalla, jossa sä et pääse sun kämpästä eroon muuta kuin ihan järjettömillä tappioilla ja vaikka mitä. Tässä kohtaa täytyy antaa se kaikista suurin kiitos näille yrityksille, jotka lähti mukaan tähän hommaan, koska te yrittäjät olette mahdollistaneet sen, että tämä pystyttiin toteuttamaan näin suurena. Mutta hei, tässä aletaan pikkuhiljaa lähestymään kohdetta, eli tosiaan täällä Kouvolan metsissä vaelletaan ja päästään antamaan nelihenkiselle perheelle, jossa on yksinhuoltaja äiti. Niin tämä äiti oli tehnyt 15 päivää putkeen töitä, että saisi edes jotain mahdollisesti järkättyä jouluksi. Sitten kävi joku
semmoinen takaisku, joka vesitti tavallaan tämänkin, ja tilanne on todella, todella niin kuin surkea. Niin kuin hänelläkin, niin todella monella tuli ilmi se, että kyllä ne lapset on täysin etusijalla ja heitä kyllä rakastetaan niin paljon, että se omakin hyvinvointi laitetaan sivuun. Ja se on ollut meillä tärkeä juttu, että me ollaan myöskin sanottu kaikille vanhemmille, kelle tätä apua on mennyt, että tämä tietty osa, niin käyttäkää myös itseenne. Et pitäkää itsestänne huolta, hemmotelkaa vähän itseänne näillä rahoilla, mitkä tulee, että vaikka lapset on siinä potissa niin kuin pääosassa ja se joulun tekeminen ylipäätänsä, niin ottakaa vähän sieltä itsellenne, että pääsette rentoutumaan, koska jos ei itsestään pidä yhtään huolta, niin se siinä kokonaisuudessa tulee kyllä aikamoisena takapotkuna sitten jossain vaiheessa. Mitkä Maka, sulla on niin kuin fiilikset tästä nyt, että kun tämä kyseinen apu päästään niin kuin tälle ihan henkilökohtaisesti viemään niin sanotusti suoraan käteen tämä apu? Kyllä mulla on jotenkin tosi, mua vähän jännittää jopa. Okei, okay, joo, kyllä mäkin niinku, on. Silleen niinku hyvällä tavalla. Joo. Tää on ehkä niinku siistein osuus tässä nyt niinku. On. Ihan eri puolille Suomea on mennyt, että sen voi sanoa, että nyt ollaan katettu kyllä käytännössä koko Suomi ihan sieltä, ihan pohjoisesta kyllä ihan etelään. Mä otan tosta puhelun, että me ollaan kohta saapumassa, niin palataan kohta asiaan. A few minutes later. Me tuotiin sulle ja sun perheelle nyt Korrosion jouluapu. Sä sitä hait ja sen pidemmittä puheitta, mukava muuten olla täällä Kouvolassa, oikein hyvää joulua. Kiitos. Se on teidän perheelle nytten helpottamaan. Teillä oli nelihenkinen, tai neljä lasta, eikö näin ollut? Joo. Siinä on nytte 400 euroa. Herran Jumala. Joo, ja me toivotaan nyt, että se kattaa sen, että mitä sä olit ajatellut teille, että minkälaisen joulun te haluutte. Niin toivottavasti tuolla rahalla sen pystyy nyt järjestämään. Kiitos. Olkaa, ole hyvä, hyvää joulua. Kiitos. Niin Markku voi kertoa, mitä meillä täällä vielä on. Me halutaan, että sä käytät tän, tai toivotaan, että sä käytät, mitä täällä kuoressa on, niin ihan vaan sulle itelles ja sun hyvinvointiin ja jaksamiseen ja relaamiseen ja ehkä vaikka vähän hemmotteluun ja muuhun vastaan. Tämä on pelkästään äidille. Tämä on vaan sulle. No niin, me toivotetaan Markun kanssa hyvää joulua ja lähdetään eteenpäin. Kiitos. Paitsi että, vai oliko niin, kutsutko meidät kahville? Kahville. No niin, kahville. No niin, nyt on kahviteltu. Oli kyllä kiva kohtaaminen. Oli ja kyllä oli kyllä niin, just niin sydämellinen ihminen kuin mitä hakemuksestakin kävi selville. Ja tommosen rempseen menevän perheen äiti. Ja tää mikä jäi niinku päällimmäisenä mieleen, että tässäkin oli tilanne, että oltiin omakotitalossa. Lapsilla oli pieni määrä harrastuksia ja noin poispäin. Ja et ulkoisesti saattaisi vaikuttaa siltä, että niinku, et, eihän teillä mitään ole. Ettei mitään niinku hätää ole. Niin tavallaan sekin, että äiti oli tämmönen tosi positiivinen ja rempsee, koska niinku omien sanojensa mukaan on pakko olla myöskin. Niin se on mahtava niinku siitä, että tommosen asenteen voi säilyttää, joka on niinku esimerkiksi lapsille parasta mahdollista mallia, mitä tommosessa tilanteessa voi olla. Enkä nyt tuomitse siis ketään, niinku, että ymmärrän, jos jollain ei ole voimavaroja tohon. Totta kai. Niin kyse ei ole siitä. Tosi moni pystyy sillä positiivisuudella ja rempseydellä tavallaan myöskin niinku peittämään paljon asioita silleen, mitä moni ei sit tule ajatelleeksi tai tajua, että hei, että noilla on oikeasti tosi tiukkaa, mutta se ei ikinä niinku tulisi ajatelleeksi tosta tyypistä, kun se on aina noin positiivinen ja näin, että et kuvastaa vaan sitä, että kuinka eri tilanteissa niinku noi autettavat perheet on niinku silleen ollut, että apu on tullut tarpeeseen ja niin kun, se ei aina tarkoita sitä, että sä asuisit jossain sähköttömässä murjussa keskellä korpea, missä niin kun haetaan vesi jäätyneestä järvestä ja niin kun, niin kaikilla on kolera. Ja, niin kun, paljon on tehty sketsejä vuosien varrella ja muuta, mutta kyllä tämä on niin kun, menee, jos ei paras juttu, niin kyllä ainakin top kolmoseen, mitä me ollaan mun mielestä koskaan tehty. Että hieno oli tämmönen projekti kyllä niin kuin toteuttaa ja tuli niin kuin itsekkäästi hyvä mieli tästä näin niin sanotusti. Tämmösiä vastaaviahan me niin kuin tavallaan pienemmässä mittakaavassa ollaan vuosikausia jo tehty, osallistut tuohon joulupuukeräykseen ja näin poispäin. Mutta kyllä tämä nyt oli ihan eri mittakaavassa. Ja jos
jotenkin niin kuin haluat meitä tukea tämän asian niin kuin suhteen, että oot sitä mieltä, että hei, tää oli tosi siisti juttu, kiitos kun teitte ton, niin meidän YouTube-kanavan tilaaminen on yksi semmonen isoimmista jutuista, mitä te voitte tehdä, koska mitä isommaksi me kasvetaan, niin sitä enemmän meillä on myöskin mahdollisuus auttaa. Ja sit yksi tapa esimerkiksi on se, että voitte käydä ostamassa meidän fanituotteita, meidän fanituotekaupasta ja noin poispäin. Että kaikki tavallaan niin kuin meidän toiminnan tukeminen, niin kyllähän se väkisinkin tukee tämän kaltaisia juttuja. Totta, että mitä suurempia me ollaan ja mitä paremmin meillä tavallaan menee, niin sitä enemmän mekin pystytään auttamaan. Enkä mä sano tätä niin kuin sen takia, että meidän tästä tarvitsisi itsemme takia mihinkä enää kasvaa. Mun mielestä me ollaan ihan riittävän hyvä jalansija saavutettu siinä, mitä meidän tarvii tehdä. Mm. Niin, ei sen puolesta mitään, mutta tiedän, että miten markkinatalous toimii niin sanotusti. Että pieni tauko pidetään varmasti alkukeväästä. Muutama kuukausi paussia, shorts-videoita ehkä tulee. Joo. Täytyy sanoa, että näiden shorts-videoiden ja TikTokien ja tämän niin kuin valloitus tavallaan meiltä, niin se on ollut kyllä niin kuin kivaa. Joo. Koska alun perin suhtauduttiin niihin niin kuin silleen, että, että se on semmoista kertakäyttöhuumoria niin nopeeta, mutta sit itse asiassa on huomattu, että se on antanut meille ihan erilaisia mahdollisuuksia toteuttaa meidän huumoria. Joo. Niin, se on vähän monipuolistaa. Nimenomaan. Niin se on ollut, nyt on pystynyt semmosia tavallaan vitsejä puhtaasti niin kuin tekemään niin kuin videon muotoon. Niin se on ollut kyllä kivaa, että on semmosia perinteisiä yhden punchline juttuja saanut paljon paremmin toteutettua. Niin se on joo, ja vähän just sellaisia, mitä tavallaan noita tommosia gägejä, mitä sitten ehkä joskus, kun sketsisarja tulee, niin Niin, että sinne niin kuin pystyy, mutta muuten yksittäisinä YouTube-sketseinä, isoina sketseinä niin kuin vähän höhellä toteuttaa, mutta tuossa on niin kuin taas Shorts ja Reels-maailmassa niin toimii ihan hyvin. Mutta tässä olisi kiva kuulla myös teiltä kommenteissa vaikka, että mitä mieltä olitte tästä koko Korrosion jouluaputempauksesta ja mitä mieltä olitte, että mikä oli vaikka vuoden paras sketsi ja näin, että minkälainen vuosi tämä teidän mielestä oli, jos selaatte vähän taaksepäin, kun katsotte vaikka videoita, että mitkä on tullut vuoden sisään, niin mitkä sieltä on omia suosikkeja. Mut hei, me kerrotellaan tässä takaisin nyt Myrskylään ja ruvetaan varmaan hommia tekemään jotain taas. Niin, suurkiitos teille katsojille tämänkin videon katsomisesta ja taas tästä vuodesta. Kyllä teille on ilo näitä tehdä. Niin kun olen todella iloisen oloinen tällä hetkellä. Ja Juha toivottaa myös oikein hyvää joulua kaikille. Ja en ole varma, että tuleeko ennen joulua. Jos tulee ennen joulua video julki, niin hyvää joulua kaikille. Ja onnellista uutta vuotta. Ja pappukin sieltä aikanaan tulee. Ja mitä näitä muita sitten liputuspyhiä on. No niin, tää on. Joo, kiitos tästä. Kiitos.